No hei vaan! Oh. Hei, hyvää itsenäisyyspäivää. No niin, kiitoksia samoin sinne Kiitos, ja kiitos. kaikille teille. Kaikille teille oikein hyvää itsenäisyyspäivää ja tuo kun soittaa hidastettu. Niin, eikä tarvii soittaa, se kuulosti jo siltä, että ei tarvii paljon hiasta. Hei, meillä on pikkujoulut tänään. Pikkujoulut on tässä tänään just alkanut Niin. tässä ensimmäistä. Meillä alkoi. Nyt, niin kuin pikkujoulut alkoi. Pikkujoulut. Kestää aukeaa. Mä en oo näitä oikein koskaan. Niin eihän minäkään ole ikinä noita. Itsenäisyyspäivä ja Suomi 100 jotakin. Joo. Kerran nyt Perttu joku itsenäisyyspäivän tarina tähän sillä aikaa, kun minä aikaisin. No mie en muista, kun minun isä ja ukki aina marskin ryypyt nakahti pakkasesta. Sen minä. Eipä siinä muuta. Sitä se mulle merkitsi, että justi. Niin, pikku kilahus. Mm. Siitä vähän tämmöstä. Meillähän tietysti itsenäisyyspäivän menussa on tänään pizzaa. Niin! Eli katsotaanpa siitä luukusta, että otetaanko ensin tästä tälleen. No niin. Sitten katsotaan, mitä sitä luukusta löytyy. Numero 6. Katso, semmonen sieltä löytyy. Joo, aika jännä. Ja hei, meillähän tässä valmiina tämmönen paistettu versio. Noin. Ja minusta se näyttää vähän raalta. Minä olisin paistanut sitä pitää. Niin, mutta ohje on ohje. Ohje. Me mennään ohjeen mukaan. Suomen Turku on tämän pizzan luonut meille. Tämän hinta ainakin siinä kaupassa, mistä ostettiin. Karva ja 10. Jep. Tuohon tää pakastepizzaksi on tää ihan äärimmäisen hintava. On. Mutta kohtahan se nähdään, onko sinne päin. Sen verran laatikosta bongas, että siinä oli marinoitu punasipuli. Se on kyllä ihan kivaa täytyy. Jep, mutta se on jännä, että se on jotenkin asemoitunut tonne. Niin. Tässä on semmonen artesaanimeininki. Oh. Meillä ei ole veistä. Joo. Hei, mutta mehän saatiin tämmönen pizzasakset yhdeltä fanilta. Joo, no kiva. Lahjoituksena. Kiitos. Joo, No niin. kiitos fanille. Sitten vaan. Tosta vaan. Ai. Oho, Siinähän on rapeutta ihan kerrakseen. on. Aika. Ja jauhoja jäi tuohon. Jep, Mitä? nyt on niinku, siis ensin niinku ihan saksileikkuussa tälle jo semmonen pieni niinku juttu. On pikku jutut siinä. Jutut on pienet. Täskö se No niin, hyvät. Ja itsenäisyyspäivä, jep. Meistä linnanjuhlat kahtoo illalla. tässähän me ollaan, niin Ai niin, mihinkä aikaan nää tullaan? Jotan tuosta tuon. jätän tuo, kun siinä on vähän punasivulle. Jep, tässä on kanssa. Ja hetkinen, kuunnellaan. Pikku Aika hyvä. rapeus. Ja hyvä tuoksu. Ohjaan tosi vaalle. Sipuli haisee runsaasti. Vähän rullalle. Juusto on tuommoista jännän näköistä. Oho, kato kun vesi valluu. No! Chin chin. On venyjuus. Wow! Nyt on purtavaa. Jos on sitkovaa, niin tässä on. On kyllä freshi tuo tomaattisoossi. Miten Oh. Hyvät maut. reunassa on kyllä purettu. Onpa hyvä. Pakko ollakin kun maksaa. Niin. Ehkä siinä rullataktiikassa sai nyt paremmin. Mulla kävi tälleen, että ne katos ne kaikki täytteet. Joo, rullataktiikka on siinä hyvä, että joka purossa saa kaikkea. Mutta kyllä näissä reunapaloissa just on jauhettu. On. Tämä pohjata on jännä, tämä on tosi tämmönen vaalea, mutta kyllä tämä niinku, Niin. silti on Se on tämmönen, niinku kovaa. Tai semmonen rapea, mutta niin. Ei ole semmosia paistotäpliä, mutta oispa paistotäpliä. täällä kuitenkin reunalla on. Minulle tää nyt maistuu lähinnä tomaattikastikkeelta ja pohjalta. Minä hävitän sen pepperoni. Punasipuli maistuu kyllä. Punasipuli maistuu, joo. Pepperoni. Kyllä mä sanon, että tää on hyvä pizza. Reunat parasta, mitä tässä palassa oli itsellä. Tässä on tosi hyvä pohja. Täällä on kuitenkin reunassa on vähän ilmavuutta. Ei nyt niin paljon kuin siinä yhdessä, mikä silloin muutama päivä sitten syöttiin. Niin, ei muista enää. Kai on vähän semmonen ähköolo, vaikka ei ole syönyt kuin... Niin, eka pizza tänään, niin Niin, itsenäisyyspäivä eka pizza. jännästi. Jännä homma. Mitähän miltä tästä nyt? Se punasipuli oli hyvä. Mun saanko yhden tuosta napaa? Tämäkin minä hävitin tämän kokonaan. Kunnon mozzarella on. No. Kumpa tässä olisi vähän... On siinä vähän tulisuutta siinä pepperonissa, mutta joku siitä puuttuu. Tiedätkö, mä tykkään tästä pizzasta, mutta mä en tykkää tästä hinnasta. Niin, Vaikka no nyt se ei on. tänne hintoja Niin. ottaa periaatteessa huomioon, mutta silti otan sen. Koska tää on siis kalleen tähän mennessä. Pikkuselta 10 €. En tiedä saako jostain halvemmalla ja tietysti kaupoista, mutta ollaan lähellä varmasti kuitenkin. Niin. Pohja on kyllä hyvä.
Nuo reunat on paras osa minun mielestä tässä pizzasta. Kiirettä keitetty tomaattikastike, aito mozzarella ja pitkään kypsytetty parmesan. Mitä? Tässä on parmesaanoa. Eikö se pitäisi olla oikein tämmöistä vaikka tymäkkä? No, vähän. Se on vähän, ehkä sitä ei nyt paljon ole. Näillä on vähän tylsä laatikko ehkä, mutta annettaisiin nyt anteeksi. Ne on turkulaisia. 3 vuorokautta levää näistä taikinasta. No sen kyllä ehkä huomaa tossa, että siinä se on se taikina varmaan minun mielestä parasta tässä. Minä annan tälle arvosanaksi 3,8. No, mie sanon 4,2. Päälle 4 kuitenkin, kun onhan tässä niinku hyvä yritys. Hyvät raaka-aineet, hyvä pohja. Vähän släkkää jossakin. En tiedä. Nyt jos olisi valittavana se ötkeri ja vastaan tämä, niin minä söisin ennemmin se ötkeri, koska siinä on tulisuutta. Ja se pohja oli vähän tietysti, oli se vähän huonompi, mutta jotenkin. Siinä oli enemmän makua. Minulle jäi jotenkin semmoinen vähän vajaa fiilis tästä. Niin. En tiedä. Mutta hyvä yritys Turusta. Siis niinku. Niin tosi hyvä tuo pohja. Reuna on jauhettava, ihana jauhettava, jota ei hirveästi ole nyt ollut. Tai siis tässä on ehdottomasti paras pohja. Sanotaan, että kannattaa tätä testata. Niin. Vaikka on kallis, mutta voisin testata. Niin ehkä minä jos ottaisin eri täytteelle, niin saattaisin tykätä enemmän. Tuo jotenkin se jäi vähän släkkiä. Ja tää pizza Turussa, jos sä menet sinne syömään ravintolaan, se on freshinä tehty ja muuta, niin saako alta 20? No ei varmaan niin. Siinä ja sitten kun mä tehty nyt ohjeen mukaan, mä olisin ehkä antanut paistua vielä vähän. Että se olisi saanut pikkusen brunaa tohon pintaan silleen. Että... 13 minuuttia oli 2,20 uunissa ja uuni on varmasti kuuma. No se on ollut monta 6 päivää. Niin. 6 päivää nyt päällä tuossa. Niin. Perkele, jos ei ole kuuma. Helvetti. Ei ole kyse siitä, että paat uunin päälle ja suoraan pizza sisällä. Ei todellakaan. Nyt on tehty ihan niinku ohjeen mukaan. Kyllä. Voisin syödä sen kokonaan, mutta jotenkin, ehkä mä haluaisin vaikka majoneesi tai jotakin. Me voisin ottaa helposti tähän joku dipaattava juttu. Jotenkin mä oon vähän silleen släkkiä. Joku pikku basilikadippi tohon. Basilikavalkoista. Niin joku semmonen ärtsy vähän. Jornosta. Niin. Terveisiä vaan. No ei se näitä kato. Ei se näitä. Kiireinen mies, kun se tarvitsee. Hyvin mennä. Ei mitä tarvita. Mut näihin tunnelmiin. Hyvää itsenäispäivää. Hyvää itsenäispäivää. Seuraava pizza, niin jotenkin odotan. Vittu se niin pahan näköinen, kun se laittaa.